morjesta. Vähän kuormainkoneeseen pientä huoltoa, kun paskan ajova tuossa meneillään, mut kun hävis nuo vähäisetkin jarrut siitä. Mä tuolle toiselle puolelle pyörä Stefan vuotamaan, niin se vasta öljyt tuonne jarrun rumpuun, niin nehän ei pitänyt sit sitä vähän, mitä ne tähän asti piti noin jarrut. Ja sit nää on nää rummut aika romut. Tiedä vois ne nyt varmaan sorvata, ne on mahdottoman syvillä urilla, niin nyt ei niin kakseet on nuo jarrut ollut sinä enää muutenkaan, mutta nyt siinä ei oo tosissaan sitäkään vähän, kun se vielä öljyllä laski sinne ja sama sitten toisen puolen auki, niin ne on ihan urilla nää. Ei nää pidä muuta kuin vonkuu. Ja rumpu on samanlainen jormonen, niin niin laittoi sinne jarruihin, tällä puolella ei oo Stefan vuotanutkaan. Niillekin ajo, kun ne vähäiset jarrut häviää paskoo kuormaa törmäilee kärrilaitoihin aina, niin kuin mulle viime keväänä käymän tuo konepelti vähän tuosta ruttoa, kun se kärrilaitaa osui, tosin ei jarruja syystä jalka lipes kytkimellä vähän, se karkas. Sellainen huolto nyt tuli tässä toukotöiden aikaa vielä tehtäväksi. Tää nyt on niin kaupan laittele. Tuo niin huono tuuri, että kun menin tuon purkamaan ja mun mielestä on noita osia piti olla valmiina nuo Stefat, mutta eihän niitä ollutkaan. Ne meni tilaukseen, niin se kyllä pari päivää venytti sitä. Sellaista. No sit tulee siinä samalla laitettua nuo, kun multahan nämä alkuperäiset takapyöräpainot, niin pultattiin, kun pyörät oli irti, niin pultattiin se tuohon paikalleen ja tuli sinne vanteen sisäpuolelle tämä, ja siinä on, oliko se nyt, se on 55 kilova tämä painomurikka. Niin siinä tuon kuormaukseen vasta painava, ja onhan se sitten vetotehoakin paremmin, jos se jotain työkonetta vetää. Niin se on tosiaan tuolla sisäpuolella. Täytyy oikeastaan huomaa muuten eroa, kun tuosta näkyy tuo vannepainolta vanteen välistä. Sellainen, täytyy vielä tuohon noin hihnat nietata noihin kenkiin uudet ja miettiä tuosta vähän parempi kuntoinen rumpu siihen, niin sittenhän sillä taas touhua. Mutta ei tässä tän kummempaa. Hirviä hyvä ilma on, lämpöstä piisaa. Vettä ei oo kyllä satanut, vaikka siellä sitä vähitellen tarvis jo. Ennen noi kylvökset iän millään tuonne kuivaan maahan, niin vesi jos vähitellen tarpeen. Mutta joo, ei siinä. Mä niettaan tuohon jarruhihnat paikalle uudet ja rummun kasaan ja lähteä taas paskan levitykseen. Siinä jatketaan seuraavissa asioissa taas.